No niin. Se alkaisi varmasti ole meidänkin osalta kausi. Kausi kyllä taputeltu, niin ihan ensi kärkeä kiitetään kaikkia yhteistyökumppaneita, joita meillä on ollut mukana. Ja toki ilman niitä ei tarvitsisi varmaan ajakaan yhteen. Mutta joo, laitetaan ketä meillä on ollut mukana tänä vuonna, niin rullailen tuo video alle. Ja sit, joo, ehkä kausi nyt ei ollut ehkä vahvi, ei toki huonoinkaan varmasti. 8 jokkiskisaa itse kävin ajelemassa. Niin se nyt meni, kausi alkoi ihan kivasti. Käytiin tuossa Alakkulan jäässä, sieltä EVK-voitto. Sitten ajettiin myös Legendsiin SM-jäärataa kausi. No, minä en tiedä sanoisiko sitä kaueksi. Ei siinä ollut 2 kilpailua tai sarja. 2 kilpailua, en muista. Oisinko ollut 4. niin sanotussa sarjassa tai 5. En ole ihan varma. Floppi kuitenkin. Toisen kisan 3. ja ensimmäiseen kisaan 4. Ei ollut hyvä. Ei pysty olemaan siihen tyytyväinen ainakaan. No, siitä sai kuitenkin jonkun tämmöisen alue 2 aluemestaruuden. No, en tiedä kyllä, että oliko alue 2 kauheasti kuskejakaan siinä hommassa, mutta kuitenkin. Sitten oli asfalttikunkku, siellä käytiin Volvoa ulkoiluttaa ja myymässä. Sekä ei mennyt kovin hyvin. Moottori vähän rupesi tuhoutumaan, mutta yleisestä luokasta sai jonkun pikkupytyy. EVK meni vihkoon, niin kuin yleensäkin on ruukannut mennä sillä, että yleinen on ruukannut mennä sitten paremmin. Sitten käytiin ulkoiluttaa uutta kyläkisa-eskorttia. Ensimmäistä kertaa käytiin sitä ulkoiluttaa tuolla Haapaveellä. Sain sitten ja EVK:ssa ja siitä tuli 1. Joo, no kisa ei ollut mikään iso, mutta kisa kuitenkin. Sitten mitähän muuta. Sitten on niitä harrastereissuja, missä nyt ei ole mitään mainittavaa tulosta. Sitten oli kotikilpailut, no nekin ei mennyt niin hyvin kuin oli ajatellut, mutta no Sierralla kuitenkin sai pientä lohtua EVK:sta, kun oli 3. Yleiseen oli kyllä eskortilla oli paljon kovimmat tavoitteet, mutta se ei oikein, ehkä märkä keli ei passannut sille. Toki, no joo, no linglongit ja kurakeliin ei ole yhtään hyvä yhdistelmä, mutta toki itsekin tein pienen ajovirheen ehkä siinä, oliko se semilähtö vai mikä lähtönyt olikaan. Että jäi ehkä puoleen auton rakoon sisäkurviin, niin sieltä mahtui kauhea Volvo puskeen kylkiä vasten ohi, mutta se on semmoista. Mitähän muuta kisoja. Sitten on niitä harrastekisoja, missä ei ole sitä tulosta tosiaan mainittavasti. Mutta joo, ensi kauan suunnitelmat vois olla, että no, meillä alkaa olemaan 2 autoa jo ensi vuodeksi valmiinakin jokkisautoa. Siis Legendsihän myytiin päällikkö myi sen pois, että sitä nyt ei ainakaan toistaiseksi varmaankaan ajeta, ellei vuokraa sitten jääratalle jostakin autoa. Jos jollakin sattuu edukkaasti olemaan, niin voi kyllä ehkä tyrkyttääkin. Kun näkyy olevan oikein 4 osaa kilpailua, niin se nyt saattaisi vähän kiinnostaakin. Ei semmoiset viikonloppu NS-sarjat kiinnosta. Taisin olla useampi viikonloppu ja useampi kisa, että se voi sarjaksi edes sanoa. Sitten pitäisi varmaan
No ehkä mä lähden esittelemään, että mitä meidän pitäisi saada ainakin valmiiksi kevääseen mennessä. No mieluummin mahdollisimman aikaisin, niin lähetäpä ulos ja talliin kahtoon, mitä pitäisi tehdä. No niin. Tallipuolella Volvo saa lähteä pihalle, kun siihen nyt ei sitten kuitenkaan löytynytkään näitä suuttimia. Se saa mennä ootteleen kesäämpää, nesteet vaihtaa moottoria ja se on sitten siinä. Sitten kilpa-autopuolella meidän prioriteetti ykkönen on sitten niin tämä tässä, mikä jäi viime vuonna kesken. Totta siitä savut ja käy penkittää ja katsoo, että onko se mistään kotoosi. Sitten on näitä kyläkisaprojekteja. Sitten tämä ratapuolen projektihan on tuossa. Jos ton sais nyt viimein valmiiksi. Siinä on moottori ja kaikki kyllä olemassa, se on vaan jäänyt vähän tuo tavarankeräyspisteeksi. Mutta niin. Ja sitten toi kampikone pitäisi ristiä käyttöön. Ja no. Hallipuolen prioriteetista, jos ei kilpa-autoja lasketa, niin suursiivous on ihan ensimmäisenä luvassa ennen kuin ruvetaan mitään seuraavaa projektia ottaa työn alle. Täällähän näkyy. Siihen Ranstin peräkontti piti tyhjentää tuohon, kun piti olla sillä työkeikalla, niin siihen jäi se. Sitten tästä toi koppa kaarittaa tuosta. Ja mennäänpä sitten pihalle. Tuo pitäisi lähteä viemään yhden tutun hallille. Saadaan ruvettua sitäkin tekee sitten. Sittenhän meillä on tuo kyläkisa Fordsoni tuossa. Ja toinen kyläkisa Fordsonikin on tulossa tänne. Siitä olisi akselisiirtohankkeet menossa. Sitten on tämä rusinantti tässä tien varressa. Se ei olisi pahasti kesken. Sitten meillä on toi. Siinä on Sierra jo peitelty talvehtiin, mutta niin. Sitten meillä on tämä pelloviiotti. No tuo etupää ei ole pahannut, siihen on toki uudet suojat ja no kaikki, mutta siinä on vähän lattiahommia. Se ei oikein, en tiedä saako näkyy. No se ei ole enää missään kiinni. Mitähän muuta. Tuossa olisi tuommoinen 133. No tuskin tulee ensi vuodelle se ainakaan, kun ei noita tuupparit niin paljon kiinnosta. Ja tuon nyt vois tuo 126 ottaa kans talven aikana ja värkätä siihen kone. Sitten tuli vähän luvattua ja höpöiltyä, että lähtis EVK-liikankin ajaha. Mutta mä en oikein tiedä, että minkä kopaan sitä sitten laittelis sinne. Täällähän olisi näitä jotakin romuluksia ois. Tuohan kyllä komia tuo Volvo. Tai tuo. Oishan tuolla sitten pitkä taunussikin, mutta kun siinä ei saa ehkä ihan
käyttämiä siirrettyä akseleita. No se toi kyllä komia koppa. En tiedä. No joo, mutta se nyt ei oo tämän päivän murhe, eikä edes huomisen. Mut joo, on täällä tätä romua. Ja jos jollakin on tarvetta tommosille Mazdan vaihelaatikoille, niin niitä löytyy. Mitähän muuta? En tiedä, katsotaanpa kohta. Kato, linjamobiilikin lähti käyntiin. Lähdetäänpä viemään se toisosoitteeseen. Onhan se komia tämmönen linja-auto. Elämä. No en tiedä. Polttoaineen kulutus ainakin on aika varma. Paljon. Saa nähdä, mikä tässä tulee valmiina tuotteena joskus. Toivottavasti saataisiin ensi kesällä liikenteeseen ainakin jossakin vaiheessa. Tai on tää nykkiliikenteessä, hyvin liikkuu. Joo, ei varmaan tästä linja-autohommasta se enempää tälle videolle tiete. Jos ei sitten näitä tiluksia, missä sitä ruvetaan värkkää. Joo. Ajellaan määränpää. Ei se tämä linkkuelämä ollutkaan helppoa. Heti tien varressa sähkö katosi johonkin. Tää varmaan akku paskana keskeyttänyt olla. Vitsit. Eri homma, aggregaatti huutaa kyysää. Puus meni kiinni. On menua ja meinikkiä, saakeli vietä. Ikkuna auki, ettei tukeu koppiin. No niin, linkku saatiin toimitettua. Päämäärää. Niin ehkä se alkaa olla aika. Ruvetaan lopettelemaan tämä video sitten. Voi tulla nyt joku sen viikon tauko, pitää lähteä pikku keikalle, ellei joku sitten halua nähdä reissun päältä jotakin pätkiä, jos siellä jotakin jännää näkyy. Niin voi saa sitä semmosia klippejä oteilla, jos jotain kiinnostaa, mutta ei varmaan sitten sen enempi tähän videoon. Joten ei muuta kuin mukavaa jouluoottelua. Se on moro.